Joo, tässä taas. Madagaskar, Afrikan mantereen vieressä oleva isohko saari. Tulee myös mieleen elokuva, Madagaskar sinänsä animaatui ihan hauska sinänsä. Madagaskari myös oli Hitlerin yksi suunnitelmista, että kaikki juutalaiset karkotettaisiin siihen. No, sillä tuli sitten vähän muita ratkaisuja myöhemmin. Mutta Madagaskarissa niin kun on aika karu tapaus tässä yhdessä vaiheessa. Väkijoukko yritti tunkeutua poliisiasemalle. Tämä oli lynkkausjoukko, joka tarkoitus oli päästä lapsen sieppauksesta ja tämän äidin surmasta epäiltyihin käsiksi sinänsä. Nämä oli epäiltyjä. Ei vielä tiedetty, onko ne, mutta ehkä ne oikeasti teki sen. Tässä oli surullisena tapaus tällainen, koska tämä lapsi oli albiino. Ja joidenkin mukaan Afrikassa etelänpuolisessa on tällaisia uskomuksia, että albiino on niin kuin, no, ruumiin osasta saadaan taikakaluja. Noituismenossa, joka toisi onnea ja vaurautta. Joo, aika barbaarinen teko sinänsä. Ne surmasi tästä äidin ja sieppas lapsen, niin tiedä onko se, no, lapsi yhtenä kappaleena tässä vaiheessa. Ja väkijoukko oli aika äkäinen tästä vaiheessa ja lähti. Ja poliisit sitten, kun ne oli siellä, ne joutui varmistamaan, että okei, tämä on turvattava, tämä tilanne. Ja siinä vaiheessa, kun kiviä alkoi lennellä, poliisi vastasi tulee. Niin kuin oikein kunnolla. Ja joidenkin uutisten mukaan, mitä tällä hetkellä on 18 ihmistä on kuollut, 9 paikan päällä ja toiset 9 sairaalasta ja 10 loukkaantunut ja joidenkin mukaan 9 on elämän ja kuoleman rajalla, että en tiedä kasvaako tästä määrät edelleen taas ketkä kuoli. Eli aika karua sinänsä. Ja mä pidän tässä aika karuna sitä, että 40% Madagaskarilla olevista, ainakin tämän, jos tähän tietoon uskomista, 40% ihmisistä kannattaa oman käden oikeutta. Että tässä näyttää, että ei ole oikein luottamusta oikeusjärjestelmää tai viranomaisia tai muita vastaavaa. Tai jotain on hemmetisti vialla tässä maassa siinä vaiheessa. Lynkkausjoukkoja on liikkeellä, jotka päättää, että hei, toi on syyllinen. Mä muistan yhden aika karun tapauksen, oliko se Etelä-Afrikassa, no siellä on paljon karuja tapauksia. Eli lynkkausjoukko lähti jotain varasta tekemään ja sitten sai kiinni ja päätti pistää sille sellaisen renkaan, joka oli täynnä polttoainetta ja sytytti tulee. Myöhemmin tuli selviä, että ihan tämä ei ollutkaan se henkilö, vaan oli tyyppi, kun se joku varas oli karannut, niin ne väkijoukko sotki sen toiseen ihmiseen. No niin, ne synnysti polttomurhaa, niin kuin kaikki paikalla ne, jotka teki tämän. No, en mä tiedä muista siitä, että saatiinko niitä vastuuseen, jotka oli tehnyt tämän siinä teon, niin aika karua. Tämä kertoo vakavista yhteiskunnallisista ongelmista. Väkijoukko uskoo oman käden oikeuteen ja lähtee niin kuin tällaisilla kunnolla varustautumaan lynkkaamaan ihmisiä. Eli ne lähti viidekkoveitsillä, teräaseilla, kepeillä ja muita. 500 päinen väkijoukko, jos uskomme tähän. Ne meni poliisiasemaan eteen ja vaati näiden henkilöiden luovuttamista. Poliisit kieltäytyi, yritti estää tätä, mutta no, väkijoukko yritti väkisin sisään kiviä ja muita. No, siinä välissä poliisit käyttää vähän väkivaltaa ja aika karusti. Eli jotain mätää on Madagaskarissa. Varsinkin tällaisia uskomuksia, niin kuin sanoin, että niin, albiinosta saadaan onnenkaloja. Niin, eikä se tarkoittaa sitä, että se on se tummaihoinen oikeasti olla vaan albiino niin kuin sinänsä. Jos vaaleihoinen ihminen menisi sinne, no, meitä ei tai tehdä sinänsä. No, siitä voisi tulla seurauksia niin kuin vähän ikävämpiäkin, niin sitä ei tehdä. Mutta karu tilanne. Tässä on aiemminkin ollut sinänsä tällaisia kostohyökkäyksiä. Ne on maassa kohtuullisen yleisiä kuulemma. Ja joidenkin mukaan, että joissain tapauksissa jotkut ihmiset tunkeutu vankilaa, satoja ihmisiä, jotkut sanoo 800 ihmistä 2017 etsimään murhaepäiltyä, jonka ne halusi tappaa. Ja väkijoukko meni vankilaan ja 120 vankia pakeni vankilasta. Ainakin, no, en tiedä, saiko ne sitten sitä murhasta epäiltyä kiinni, mutta kuvittelin, että vankilasta löytyy kyllä paljon porukkaa, joka on tehnyt vähän epämiellyttäviä asioita. Ehkä se väkijoukko sitten tyydytti murhaa luaan niihin sinänsä. Tosin tässä niin kuin sanottu, toista sataa vankia pakeni kai. Eli
melkoinen sotku. Kaikki maassa kannatetaan oman käden oikeutta, ja valtarakenne ja tuomitseminen ja oikeuslaitos ei näytöstä toimi kunnolla kuin tämä näin on. Ja sen lisäksi niillä on näitä ihmeellisiä uskomuksia, niin kuin tämä Alpinola, sen ruumiin osien taikakaluna pitäminen. Eli aika paljon mätää maassa. Oikeasti toimii meillä varoittavana esimerkkinä siinä, että hei, syytön, kun et toisin todistetaan. Tämä vaikka tuntuu aika välillä karmeita, kun lukee uutisia, eikö se Peltasaarikin todettiin syyttömäksi näihin raiskaus- ja orjuuttamisen muihin syytteisiin. Mutta silti, jos homma menee oman käden oikeudeksi, silloin moni asia on mennyt pieleen. Tässä kaikki. Jatko.